Mä olen Katri ja sä olet eksynyt jotakin kautta katsomaan mun ihan ensimmäistä käsityöaiheista videopodcastia. Mua vähän jännittää, koska tää on mun ensimmäinen, mutta tää on semmonen asia, mitä olen miettinyt jo yli vuoden, että haluaisin tehdä käsityöaiheesta videopodcastia, koska tykkään tosi paljon seurata neuleaiheisia podcasteja ja joko mä en ole löytänyt tai sitten sellaisia ei ole kauheasti tehtykään, että missä on monipuolisesti erilaisia käsitöitä, ei pelkästään neulomiseen tai virkkaamiseen liittyviä. Vähän taustoja, toki neulon ja virkkaankin paljon, mutta olen myöskin hurahtanut muihin töihin. Eli joskus nuorempana 20 vuotta sitten tein paljon ristipistotöitä, muutamia tämmöisiä laakapistotöitäkin. Tän on äitini mulle kehystänyt ja näitä on siellä täällä muutamia vielä jemmassa. Vähän keskeneräisiäkin, niin kuin kaikkea muutakin. Mut oli kiva tehdä, mutta jotenkin tuntuu, että nyt ei ole ihan hirveästi aikaa. Toki olen aloittanut kirjontakurssin Otsolan kansallisopistossa ja siellä muun muassa kirjon mun kastemekkoon, siis sellaisen kastemekkoon, missä on kastettu minut ja mun veljeni sekä kaikki mun 3 poikaani, niin siihen kirjon tällä hetkellä nimiä ja vuosilukuja, että milloin ketäkin siinä on kastettu. Sen tuutte näkemään sitten jossain vaiheessa myöhemmin. Mut sit näistä muista, mihin olen viime vuosina hurahtanut, niin ehkä suurimpana aikaa vievimpänä ja eniten rahaa kuluttavana on nahkatyöt. Eli sitten on varmaan 5 vuotta, kun ystäväni Arja pyysi minua, että lähdetäänkö yhdessä Porin kansallisopiston nahkatyökurssille. Vetäjänä toimi nahkamaakareilta Annika. Aivan ihana ihminen, aivan mahtava opettaja. Suosittelen kaikille, keillä vaan nahkamaakari käy lähistöllä opettamassa, niin menkää kursseille. On hyvälaatuista opetusta, löytyy paljon vinkkejä ja saa tehtyä aivan ihania asioita käyttöön itsellensä. Tää on, ei nyt ihan ensimmäisiä töitä, mitä mä en kehtaa näyttää, mutta muun muassa tämmönen nahkarasia on tullut tehtyä, eli nämä on kaikki käsin ommeltuja. Ja tää on tehty semmoisella kurssilla, missä oli myöskin Urmas, nyt en muista sukunimeä, mutta pitämässä kuviointiopetusta. Ja siellä ollaan tää ruusu tehty, eli sitä on korostettu tiettyjä osia, painettu alas toisia, niin saadaan enemmän semmoinen kolmiulotteinen kuva. Ja olin kyllä tosi tyytyväinen, toki Urmas auttoi tämän tekemisessä aika paljon, niin on tosi tyytyväinen tästä kuitenkin, että miltä tää näyttää. Ja tämähän on siis tehty tarpeeseen, täällä löytyy mun pyöräpuikot, vähän jotain näköjään puikkomittaa ja dippelidappeli ja muutakin, mitä neulontaan tarvitaan. Tää on yksi näistä nahkatöistä. Mä toivon, että saisin jossakin vaiheessa, jos ja kun tää mun videopodcasti jatkuu, niin Arjan vierailemaan mun kanssani näissä jaksoissa, että voitaisiin esitellä yhdessä, mitä nahkatöitä on tullut tehtyä ja mitä on kesken tällä hetkellä. Toinen, mikä mulla on ihan jatkuvassa käytössä ja näkyy siitä, että on alkanut saamaan jo vähän tämmöistä ajan patinaa, niin on mun kalenterin kannet. Eli samalla tavalla kuvioitu, sitten on akryyliväreillä maalattu ja tohon kun kynän laittaa, niin se sulkee tämän kirjan. Ja tänne mä saan joka vuosi vaihtaa uudet kalenterin sisälle. Ja tää on tosiaan tehty 2023, et ei ihan niin hirveän kauan aikaa sitten. Mut on kyllä ihan jatkuvassa käytössä. Mut tämmöisiä me tehdään nahkatöissä. Suosittelen parkkinahasta, käsin ompelemalla, käsin leikkaamalla, käsin kuvioimalla. Niin tehdään hienoja töitä, kestäviä töitä. Joskus aikaisemmin olen enemmänkin tehnyt makrameeta. Nyt en löytänyt mitään semmoista nätisti irrotettavaa muuta kuin tämän mun pöllöni. Eli
Eli tämmöisen on muutama vuosi sitten tehnyt, muistaakseni tein näitä 2 ja niistä toinen sitten on johonkin eksynyt lahjaksi, en muista minne. Tykkään viherkasveista myöskin, niin on useamman amppelin solmellut itselleni myöskin tai perheelleni tuohon käyttöön. Ja esikoispojalle tein semmoisen makrasme solmuilla sellaisen joulukuusen, kun opiskelija-asuntoon ei oikein voi semmoista muuten laittaa, niin tein semmoisen solmeilukuusen, että jos hän haluaa koristeita laittaa, niin siihen voi laittaa sitten. Laitan niistäkin joskus kuva, jos osaan. Tämä on vielä vähän tämä videon käsittelyvaihe semmoista, että ei ihan helpolta tuntunut toi ohjelma, mikä mulla on käyttää. Jos sulla on vinkata joku näppärä videon käsittelyohjelma, mielellään ilmainen tai ainakin kovin edullinen, niin vinkkejä otetaan vastaan, saa laittaa viestiä. Tämä videopodcast on siis YouTubessa nimellä Country Marian käsityöt. Instagramista mut löytää nimellä Country Maria. Siellä on julkinen profiili ja myöskin Facebookista, mutta siellä sitten se on suljettu, niin, tai ei näy niin kuin julkisena, niin laittakaa pyyntöä, jos haluatte sieltä kautta nähdä. Sieltä näkyy mun vanhempiakin töitä myös. No sitten jos mennään näihin ihan perinteisimpiin, eli virkkauksiin ja neulomisiin, niitä tulee tehtyä ihan ympäri vuoden, useita vuosia jo tehnyt. Viimeisin varmaan valmistunut virkkaustyö oli viime kesänä tuolla Lavikolla porilaisessa lankakaupassa, niin meillä oli viime kesänä semmoinen ei kenenkään järjestämä, ei kenenkään ohjaama, mutta kokoonnuttiin useampi käsityöstä innostunut ihminen sinne eri kokoonpanoilla pari kertaa viikossa tekemään käsitöitä, niin siellä sitten tehtiin tämmöiset kesähatut, useampi meistä teki näitä sillä samalla ohjeella. Ja ihan kiva tästä tuli. Kyllä tämä kesällä menee farkkujen kanssa ja jonkun puuvillamekon kanssa. Lisäsin siihen vielä mummuni jäämistöstä jotain pitsiä koristeeksi, että löytyy vähän jotain muutakin. Mutta siinä viimeisin virkkaustyö, mitä on valmistunut. Viimeisin neuletyö, mitä on valmistunut, niin sen lisäksi, että neulosiskojen testineulonnassa olin mukana ja tein aivan ihanan pionipaidan. Ohje pitäisi tulla kohtuu pian myyntiin, ihan yleisenkin myyntiin, mutta sitten kun mulla kävi hups pieni moka ja tilasinkin Jalovillan sorjaa, harmaata peruskalliota liian paljon, niin siitä sitten jatkoinkin sen mekoksi. Siitä löytyy myös mun Instagramista julkaisu, mutta laitan siitä myöskin myöhemmin vielä, kun saan oikein kunnon kuvat ja pientä videoa siitä mekosta otettua, niin laitan sitten myöskin tänne, kun opettelen vaan. Mutta sitten toinen työ, eli mun ensimmäinen tämän vuoden WIP, eli Work in Progress, niin oli nämä sukat, mitkä sain samaan aikaan valmiiksi ja samaan aikaan kastelin, kun mitä sen pionimekon. Tää on Wool Womanin merinosukkalanka, missä on 75% merinovillaa ja 25% pölyamidia, käsivärjättyä. 100 grammassa 425 metriä, eli hyvin ohut tämmönen fingerivahvuinen lanka. Puikot oli 2,75 ja luuppaamalla tein varpaista varteen. Malli oli ihan omasta päästä, eli tein tähän sukan päälle tämmöistä 2 oikein 2 nurin aluksi, jotta saan sitten napakan. Ja sitten lähdin muuttamaan sitä pikkuhiljaa tommoseksi valepalmikoksi. Ja siinä kohtaa sitten lisäilin myöskin silmukoita aina joka kohdassa niin, että kun ensin oli 2 oikein 2 nurin, niin sitten oli 4 oikein 2 nurin. Sain pohkeille vähän enemmän tilaa. Tarkoitushan oli tehdä tätä sukkaa just niin pitkään kuin mitä lankaa riittää. Mutta kas kummaa, loppu mielenkiinto, ei jaksanut enää. Tämä on kuitenkin rohkaista ja aika sillain työlästä tehdä, niin päätin sitten jättää tämmöiseksi vähän pitemmiksi, mutta en kuitenkaan polvimittaisiksi. Lankaa meni 73 grammaa.
oli muistaakseni värisävy semmonen yhden paran ihme, jos en ihan väärin muista. En ainakaan löytänyt Womenilta tätä enää tätä lankaa. He oli pitämässä Lavikolla semmoista pop-up-myyntiä ja sieltä pongasin tämän kerran, niin tää oli kyllä aivan ihana. Tulee käyttöön. Kiila kantapää parilla ylimääräisellä suoralla rivillä tuossa välissä ihan vaan siksi, että tulee paremmin istuvuutta. Ja ihan tosiaan noin 3839 on tää koko oman jalkaan sopiva. Mut semmonen vippi. Ufoja mulla on niin paljon, eli Unfinished Project. Mulla on niitä ainakin siitä lähtien, kun mä olen ollut 15 varmaan, niin aina jää jotain tonne kaapin perälle. On hirveän huono purkamaan niitä. Jos en keksi jotain muuta, mitä siitä langasta teen, niin ne jää aina niin kuin puolivalmiiksi odottamaan, että josko inspiraatio joskus iskee, tai sitten jos mä siitä langasta saisin tehtyä jotain muuta. Saattaa olla, että tyhjennän vaatehuoneen jossain vaiheessa ja kaivan sieltä ne kaikki ufot esiin. Niitä on paljon, mutta katsotaan, se vaatii aika lailla aikaa nimittäin, että mä saan sieltä ne kaikki laatikot ulos ja kaivettua, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Mut semmonen seuraava vippi, mikä mulla on kesken, niin on Veera Välimäen Still Light, eli taskutunika. Tossa näkyy sitten parempi malli. Aivan ihana ohje. Mä olen tehnyt tästä jo puuvillaisen version, mutta nyt halusin tehdä sitten tämmöisen merinovillaisen version, koska Lavikolta löytyy tämmöstä Shepiesin Metropolis lankaa, mikä on 75% merinoa, extra finea ja 25% nailonia. Niin jotenkin iski inspiraatio, että tästä mä haluan nyt semmoisen vähän lämpimämmän version. Ja kaulus menee purkuun. Se ei ole nätti. Mä vähän mukasin, kun koitin jotakin vähän erilaista taas opetella. Ja se ei nyt sitten oikein onnistunutkaan, mutta ei saa että mä puran sen sitten, kun tää on muuten valmis. Eli ylös tulee keltaista ja vihreitä raitaa, hihoihin vähän raitaa, helmaa vähän raitaa sinne taskujen alle. Ja varmaan teen vähän ehkä pitemmän, mitä alkuperäinen malli on, koska tykkään, että tunikat tulee ihan oikeasti tonne puoleen reiteen asti. Ja sinänsäkin harvinainen, että sen puuvillaversion mä tein lyhythihasena, koska inhoan tehdä hihoja. Mutta nyt kun olen opettellut ton luuppaamisen, niin varmaan teen molemmat hihat yhtä aikaa ja saan ne ehkä jopa tehtyä. Moni villapaita on nimittäin jäänyt siihen vaiheeseen ufoksi tonne, että niissä on toinen hiha valmiina ja kavennukset on mennyt jotenkin niin, tai sitten mä tehnyt ne omasta päästä, että en pysty tekemään toista hihaa samalla tavalla. Mut katsotaan kuin tän käy. Sitten ihan kävin eilettäin vaan katsomassa Lavikolla ideoita tämmöiseen uuteen projektiin, mitä en ole vielä aloittanut, mutta nämä oli mun ensimmäiset langan ostot tälle vuodelle. Eli tämmönen The Harvester, Jenni Stengassin malli, mitä on paljon nähnyt Instassa. Toiset sanoo, että Pinterestissäkin on hirveästi kuvia tästä. Mutta tässä on siis aivan ihanat tämmöiset lehdet. Ja olen nähnyt versioita, missä se on tehty semmoisella liukuvärjätyllä langalla toi lehtikuvio ja sitten on ollut joku muu lanka taustalla, että se erottuu sieltä tosi hyvin. Ja tää on houkutellut mua aika monta kuukautta jo. Nyt mä oon ostanut tän ohjeen ja menin sit käymään vähän, että no löytyisikö Lavikolta vähän jotain lankaa tähän. No yllättäen löytyi. Kumma juttu. Ja saman tienhän ne piti ostaa. Eli pohjalangaksi mulle valikoituu tämmönen Lana Gatto Puno, mikä on 75% virginwoolia ja 25% alpakkaa. Tää on inan verran ehkä ohkaisempi muistaakseni mitä tossa alkuperäisessä ohjeessa, mutta ei se mitään. Mä muokkaan sitä sitten sen mukaan mitä mallitilkku kertoo, että pitäisikö mun tehdä sitä niin kuin
paksummilla vai ohkaisemmilla puikoilla ja mahdollisesti muokkaan myöskin se koko valinnan kanssa sitten, että löytyy semmoinen, että saa tehtyä sitten oman kokoisia. Ja sitten se liukuvärjätty vaihtuva lanka, niin siihen löydettiin tämmöinen Infinity Shawl Katialta, mikä on puhdasta merinaa myöskin. Niin, tällä keltaisella lähtee tulemaan kauluksesta ja sitten se menee tämmöiseksi ruskeaksi. Eli syksyn lehtiä hyvinkin pitkälti. En usko, että tulee koskaan menemään tänne punaiseen asti. Mä käytän tämän lopun sitten johonkin muuhun projektiin joskus. Mutta tämmöisillä lähtee. Kauheasti houkuttaisi nyt jo aloittaa, mutta puikot on aika lailla kaikki kiinni jossain muussa työssä ja mulla on tälle viikonlopulle vähän muutakin ohjelmaa. Niin katsotaan näitä sitten vähän myöhemmin. No, tässä nyt oli nämä perinteiset virkkaamiset ja neulomiset, mutta sen lisäksi mä olen nyt viime syksynä päättänyt kokeilla jotain, miten koskaan ennen kokeillut. Ja no itse asiassa kaksi tämmöistä asiaa, mihin mä lähdin mukaan. Toinen oli viikonloppukurssi. Sillä aikaa, kun käytännössä minusta tuntui, että kaikki muut olivat Tampereella kädentaidon messuilla, niin Porin kansalaisopistossa oli kehrukurssi. Ja minähän halusin opetella, tai no ainakin kokeilla kerran elämässäni, miten sitä lankaa sitten niin kuin käsitellään. Ja päästiin karstaamaankin, mutta sitten tämä lanka, mistä tätä tein, niin tämä oli valmiiksi karstattua. Sitten pääsin kokeilemaan sähkörukkia, jalkapoljettavaa tämmöistä uudenmallista rukkia sekä sitten useampaakin erilaista värttinää. Ostin tämmöisen turkkilaisen värttinän, koska tämä oli kätevä, että tällä sai myöskin sitten kerrattua sen langan aika näppärästi niin mun kasaan vielä. Ja niin kuin näkyy, niin eihän tää nyt ehkä ihan niinku semmoista tasalaatusta vielä tää lanka oo, mutta on täällä hyviäkin pätkiä ja sitten tää on tämmöistä niin sanottua taidelankaa, niin kuin ohjaaja sanoi. Ja kyllä tää johonkin vielä joskus päätyy. Mä sain tätä 2 tämmöistä kerää aikaiseksi ja tää on niin kuin 3 kerrattua lankaa. Ja tosiaan mulla on toi turkkilainen värttinä ja ajatus olisi tehdä vielä lisää, kunhan jostakin aikaa löydän. Jännä homma, mutta toi työ haittaa harrastuksia. Ja ostin 100 grammaa kainuuharmasta, että saisin tehdä sitten lisää vielä. Tää on myöskin ihan niin kuin hajustakin huomaa, niin ihan ehtaa pässin pökkimää suomalaista lammasta, mistä nämä on tehty. Oljet ja muut roskat mukana. Oli kiva viikonloppu, liian lyhyt, ihan selkeästi innostuin sitten sähkötrukistakin, mutta se oli sen verran tyylis, että ihan tälleen niin harrastekäyttöön en ehkä ostaisi, mutta tän sai ihan yhtä lailla tehtyä kaunista jälkeä. Tai no ainakin yhtä kaunista näihin verrattuna, että siitä tuli ihan kiva mun mielestä. Ja sitten toinen, mihin lähdin mukaan, mitä on miettinyt jo vuosia sitten, että pitäisi näin kun tänne Poriin on muuttanut ja lähemmäs Raumaa, niin nypläystä. Pitäähän sitä jokaisen kokeilla, kerran ainakin. Ja vastaan. Siellä ollaan nyt tehty tämmöiset syyslukukaudella kansalaisopistossa kerran viikossa kokoonnutaan, niin ollaan tehty tämmöiset ensimmäiset harjoitteet. Näitä itse asiassa kuuluisi olla 3. Nämä on tämmöiset, missä on testattu vähän tätä pohjaa, että miten saadaan minkälaisia pohjia tehtyä ja tuolla sitten vähän kuviota ja hämähäkkiä jo. Ja siis näitähän pitäisi olla 3, mutta mä en enää löydä sitä 3. En tiedä mihin olen hukannut, mutta kirjanmerkkejä näistä tuli. En ole ainakaan lahjaksi vielä muistaakseni antanut kellekään. Ensimmäinen liina on nyt tyynyssä kiinni
Ja innostuin jopa niin paljon, että olen ostanut tyynyn sekä nypylät itselleni. Ja katsotaan mitä sitten tulee. Se vaatii keskittymistä ja aikaa. Ja mulla ei oikeastaan ole kumpaakaan, niin katsotaan. En aio kuitenkaan vielä luovuttaa, enkä todellakaan lopeta. Sitä aikaa on ainakin sen kerran viikossa, kun sinne kurssille menee. Sitten mä tykkään. Ja ihana opettaja, ihana ryhmä. Tykkään tosi paljon. Mutta tämmöisiä uusia. Korvissa mulla on semmonen, mitä kans jossakin vaiheessa haluan opetella. Nämä on ihan ostetut. En muista mistä, mutta siis käpypitsillä tehty korvakorut. Ja tää on kans semmonen, mitä haluan jossakin vaiheessa kokeilla. Kangaspuita on kokeillut joskus lapsena. Ja ihan ehdottomasti jossakin vaiheessa vielä haluan kangaspuitakin käydä paukuttamassa jossakin niin, että saan tehtyä vähän jotain mattoa tai vilttiä tai jotain. En tiedä vielä. Katsotaan mitä mä keksin. Mutta tällainen on Katrin käsityöaiheinen videoblogi. Ei pelkästään neulomista, ei pelkästään virkkaamista, vaan ihan kaikkea mahdollista. Toivottavasti nähdään. Laittakaa viestiä mulle, mitä tykkäsitte. Onko joku aihe, mistä haluatte tietää enemmän. Ideoita, miten saisin näistä videoista parempia ja mikä ohjelma olisi semmoinen hyvä, millä voisi videota muokata. Ja muutenkin. Hyvää kevättä. Tämä on nyt siis ihan ensimmäinen jakso. Ja tänään on lauantai. Mutta monesko päivä? Onneksi minulla on tämä minun nahkakantinen kalenterini tässä, niin voin varmistaa, että tänään on 18. päivä tammikuuta. Ja toivottavasti saan tämän ehkä jopa tänään eetteriin, jos uskallan.